Huomenta Kirsi. Huomenta. Aamutalli alkamassa, kello on 5:30 tai jotain. Niin joo. Tää tehdään vähän, video näytetään mitä kaikkea tässä tehdään, niin mistä me aloitetaan? Aloitetaan vesiastiasta. Kun on vielä aamupakkasta, niin pitää tarkistaa. Ja muutenkin tietysti tarkistaa, että vettä on riittävästi. Tuosta huomaa, että on ollut pakkasta, kun siinä on selvästi vähän niin kuin jäätä. Mutta siinä on vettä nyt ihan tarpeeksi, kun illalla laitettiin. Niin... Sähköt päällä. Niin jo tuohon sähköpaimeneen, niin että niin hevoset karkaa. Mikä tämä on? Olli. Sitten mennään ottamaan aamuheinät. Talli on tuolla tien toisella puolella. Nyt meillä on täällä heinä. Tarhan vieressä. Heinälaatikosta. Ja sit siinä on kansi vielä päällä ihan sen takia, kun on sadetta, lumisretta, niin heinät pysyy kuivina. En halua, että tarjottavat heinät täällä on sit sateessa. Niin ne heinäpaalit haetaan tuolta tallin yliseltä aina tänne sitten. Siellä on paalit odottamassa. Joo. Siihen sä laitat nyt sitten kassiin. Onko se nyt 2 vai 3 kiloa? 3 kiloa. Sitten sä punnitset, että tulee joo, varmasti oikea määrä tuommoisella kalavaalla. Vaikka se tuntuu tää 3 kiloa pieneltä kahdelle hevosille ja ponille. Kyllä tää niin yllättävä sopiva määrä on, kun sinne siellä sitten aika kauan. 3 kiloa kahdelle hevoselle aamulla. Joo, eli... Mutta toinen on tietysti poni tai poni. Pieni. Se saa noin kilon, 2 kiloa. Mutta välillä se käy niin, että... Täällä on hieno aamu nyt. Aurinko nousee kohta tuolta kallion takaa ja kuuluu linnun laulua. Ja nyt on harvinaista, menee yksi lentokonekin. Niitä ei ole paljon tässä mennyt, kun on tää koronavuosi ollut ja lentoliikenne niin vähäistä. Siinä on Armaksen heinämäärä pienemmässä autorenkaassa. Ja siinä on Tuikun heinämäärä tämmöisessä traktorirenkaassa. Tässä oli 2 kiloa ja Armaksella 1 kilo. Nyt mennään tallille sitten. Joo. Meillä on tässä hyvä, kun on tämmönen asfaltoitu tie tässä tarhan ja tallin välillä. Tää on talvella ollut tosi hyvä, kun tää on kuitenkin aurattu ja pysyy siistinä. Ei tarvitse kurassa kävellä. Tultiin muuten naapurikylän puolelle nyt snappertuunaan tuossa taloon karjaan puolella. Siellä ne nyt ollut nukkumassa. Huomenta, huomenta. Huomenta. Laita valot sitten siihen. Niin. Siellähän ne on jo odottamassa. Huomenta armas, mitä kuuluu? Kohta pääsette ulos. Täällä on Tuikku. Moikka. No mitä sä teet täällä? Mä aina katson vähän aluksi, että miten ne on kakannut. Minkälaiset läjät on siellä lattialla? Tämä on vain yhden kerrallaan. Vaikka että periaatteessa jos olisi semmoinen, jossa ei ole autot, että voisi ottaa kuumatkin, mutta kun on tuo autotie, niin sen takia yhden kerran. Tuikku nappasi jo ensimmäisen suupalan sieltä laatikosta. Niin on narut kiinni, ettei karkaa, mutta ei se varmaan karkaa, kun on heinäkasa tuolla. Ei karkaa, mutta kun sinä olet mukana, se on vähän ihmeessä. No. Menee heti heinäkasalle. Joo, se käy verottamassa ensin armoksen heinä. Ottaa ensin vähän armaksen kasasta, että saa sitten enemmän ja sitten omalle kasalle. Kasoja on tullut.
No eikö ne ole ihan hyvän näköisiä? Joo, ihan hyvän näköisiä kasoja. Ja täällä on sitten maattu ja sitten on kakattu myös vesiastia. Eikä vähän ole olleet levottomia. No vettä on kuitenkin jäljellä. Joo, vähän on. Mutta onneksi on saanut vettä. Joo, tässä on. Tuo on 4 kasaa yössä. Ja sitten armas ja heinäkasasta suupala aina. Ja ihmetellään, kun on mukana vielä. Nyt on armas. Armas kipitti omalle heinäkasalle. Ja hyvin maistuu. Kyllä. Moi Tuikku. Terve. Ne vähän pyörii noiden heinäkasojen ympärillä tossa. Mutta yleensä ne on aina näin, että Tuikku syö tuolta isosta kasasta ja armas pienestä. On seuraavaksi karsinoiden siivous, iltapuuron teko ja viikonloppuisin varmaan siivoon aina paremmin. Järjestelen paikkoja. Niin tää oli tää aikaisen aamun juttu ja sä yleensä kyllä viiden aikaan teet arkiaamusin ja kyllä nyt kun on viikonloppu ja vappupäivä, niin nukuttiin pidempään 5:30. Kyllä, ihan. No niin mennään kahville. No niin Kirsi, tunti on nyt kulunut siitä kun vietiin aamulla hevoset tonne tarhaan, niin no, mitä sä nyt teet? No nyt mä oon siivannut tätä armaksen karsinaa. Löytyy, kun armas on hyvä piilottava. Se ei halua elää siististi, että ne ei näy kakkokasat täällä. Niin sä laitat jotain, mitä nyt löytyy lantaa, niin laitat siihen laatikkoon. Joo. Ja viet sitten tonne pihalle laatikkoon. Kyllä. Sitten. Joo. Tänne. Siellä on takapihalla 2 tuommoista isoa laatikkoa, mihin niitä voi viedä. No mitäs tehdään seuraavaksi? Sitten laitetaan noi iltapuurot valmiiksi. Astioiden puhdistus ensin ja sitten puurot. Sitten puurot. Sitten on kivennäisiä. Tuli 3. Ja arvokkaan 1. No, onks nää niinku iltapuurot vai mitä nää on? Iltatallia varten mä teen kaikkia niinku aamusta valmiiksi. Tuikulle 2 desiä pellavaa. Ja arvokkaan 1. Sitten on merisuola. No sä teet semmoisen sekoituksen nyt sitten puuroilla turpoamaan sen ja sitten se niin kuin illalla se on valmis. Joo, Tuikku saa 0,5 desiä merisuolaa. Tuntuu vaikka aika paljolta, mutta sitten arvassa on noin vajaa 20 grammaa. Kuparia, Tuikulle 1 ja arvakselle 0,5 mitallista. Ja Tuikulle mä oon syöttänyt koko ajan sitten reilun vuoden biotiiliä. Saa aikamoisen kokteelin vitamiineja ja mineraaleja. Biotiini ja kaviota. Sillä on ihan hyvät kaviot. Mä nyt syötin. Meillä on heinässä tosi vähän valkuaista. Niin sen takia meillä on pellavaista, mutta toikaan määrä ei korvaa sitä puuttuvaa valkuaista. Mutta Tuikku ei tarvitse sitä niin paljon. Varaus B-vitamiinia. Pieni varaus tonne. No. Ja siinä se on ja siihen tulee vedet sitten. Okei. Okay. No niin, mutta tämä on varmaan tämä aamuhomma, niin onko sitten vielä toi tarhan siivous? Tarhan siivous, sitä mä oon jo aloittanut. Ja tässä mulla on muuten tämmönen mysli. Ja tätä mä oon syöttänyt Tuikulle aamuisin, mutta nyt kun on karvanvaihto loppumassa, niin se on jäänyt kokonaan pois. Siinä on valkuaista enemmän. Tämä tarhan pihan puoli olikin jo siivottu. Mennään katsomaan toi metsätarhan puoli, että jos siellä on vielä, jos sieltä löytyy kasoja. Meillä on tämmönen portti tässä, mistä mennään käytävä, mistä mennään tänne metsätarhan puolelle. Ja nää on hyvin, nää hevoset on kalunnut nää oksat ihan paljaaksi, mistä vaan ylettyvät.
Joo, mutta ei ole tehnyt viime aikoina oikein kasoja tänne. Ne tekee aika ystävällisesti tuohon ihan portin lähelle. Se on helppo siivota. Mutta tässä näkee, miten hevoset syö kaiken, mitä ne löytää, kun katsoo sitten tämän ajan toiselle. Niin joo, että kaikki on syöty. Aidan toisella puolella vähän vielä mustikanvarpuja. Mutta huomaatko, Jari, että miten hyvin koulutetut hevoset meillä on, kun ne tekee kakat tonne noin. Joo, se helpottaa meidän töitä. Joo, mä en niin kuin normaalisti talleja on kottikäynyt. Mutta mä oon huomannut kätevämmäksi tämmöisen sankko- tai laatikkosysteemi. Saa tämän kanssa kulkea, toki siinä tulee painoa. Yhden päivän jätökset tulee noin 2 sankkoa. No tää oli varmaan tässä tämä meidän aamutallin ohjelma. Tässä on meidän aamutalli. Ja oon tykännyt kovasti tehdä kyllä oman tallin töitä. Ja sä oot nyt nykyisin joutunut tekemään enemmän kuin minä. Joo, okei. Okay. Tämä tässä. Morjens.